Sinä Peter minun säkis on pitänne. Varri seutui. Pian hyvä oli säkiistössä. Nimi on Krypto. Entäs sie? Mä oon Efedrin. Mihispä jo Efedrin matkalla Nissäkäsä kanssa? Keskeneriin. Oisan tuo pitänyt arvata. Tää on samalla polulla, mutta vaan eri suunnissa. Kerran poppoakolle terveisiä. Muistot on pian perillä. Muistot on pian. Mihin sä oot oikein matkalla? Kajakoimaa ja keskeneri muuten tuossa suunnassa. Kannattaa välttää halluja mettää. Tää on vitu hullu paikka. Ykkönen, kakkonen, hevoset, makkonen, kolmonen, nelonen, pakkosen, hevoset, vitonen. Efedrin, tervetuloa takas. Kiitos poppaukko. Helvetin mukava olla takas. Olikin odotettua pidempi reissu. Joo, kyllä mä venäläis myös kiristi aikaisemmin. Korpi mahtui kaukana kotijärvestä. Jäpäkin näistä jo aika mieheltä. Niin se aika kuluu, kato. No, sait sen. Ai sainko?
Ai Samperi, on se komea. Oliks kova savotan takana? No en tiedä. Kyllähän se Jamppa koitti vähän pyristellä. Jamppa? Sitä Fe kukistanut puoli jumalan. Eikä se on mikään pikkujuttu. Kyllä sä alat ole valmis. Valmis mihin? Muistaa. Tässä ukko oikein höpötät. Mä en muista oikein hyvin. Mitäs me tehtiin viime kesänä? Ongittiin isoja siikoja siikaapajalla. Entäs viime keväänä? Käytiin Karttakivellä. Ja sitä edellisenä talvena, eiks me hiihdetty järvellä? Mä en Fe koskaan hiihtänyt. Kerro mulle sun lapsuudesta, sun perheestä. En mä nyt sellaista voi muistaa. Siitä on niin kauan. Sä et voi muistaa, koska sulla ei oo muistoja. Mä oon Efedriin ja Keskenerin on mun koti. Äijä on tainnut poltella pikkasen liikaa sillä välin, kun mä olin reissussa. Se on ihan okei, Fe. Tää paikka tekee sen. Se täyttää sun muistot liirumlaarumina olemattomilta tapahtumilta, kunnes uppoat niin täysin ja unohdat kaiken muun. Aikaisin oikein muista, mitä sulla on se, kun mä löysin sut täältä järveltä, hiihtämässä. Alla mitä hajuu missä oot ja kuka sä oot. Oota nyt, Poppa. Kyllä mä muistan. Kyllä mä... Mitä vittua? Mä olin tuolla. Mä hiihin. Älä flippaa, Efe. Hengitä syvää. Siitä päivästä lähtien, kun sä tulit tänne. Mä otan tosta vähän viiniä. Sun muistus on ollut kadoksissa. Ja niin käy kaikille. Jos oot liian kauan ilman muistoja, sus tulee muistamatta ja päädyt kajakomaan vetää syntistä kaasua muiden hullujen kanssa. Eikä siinä enää poppakonstit auta. Mä tapasin jonkun kirvesmiehen matkalla tänne. Sillä oli kans säkkiolalla, jota se vartioi huolella. Se lähti sulle terveisiä. Sanoi jotakin, että muistot on pian perillä. Krypto. Juu, sama mies. Joku sun kaveri. Mies, jonka tapasit, oli Romanovin kantaja. Joku aika siitä Krypto istui tässä, missä me nyt istutaan. Yhtä tiedottomana menneisyydestä. Yhtä eksyneenä kuin säive. Uhrilahja kouvas. Mä kokosin järven voimat. Mä ammensin unholast energiat pyhän tulen avulla ja muistut materialisoitu Romanoviksi Keskenerin jäisel pinnalla. Mut muistot, mitä Krypto sai, ei ollut sen omi. Krypton tehtävä on kuljettaa ne muistot niiden oikeille omistajille. Siis kenelle? Vitsausukolle. Mikä helvetin vitsaus, ukko? Se on pitkä tarina. Lyhyesti. Se on 3 pukoista. Se ruttotohtori on vaara Keskenerille ja luonnonrauhalle. Se on oma stories. Entäs ne... Mitäs ne nyt oli? Romaneskot? Romanovit. 3 lähtöä. Muistojen materialisoituneita muotoja. Ne on arvokkaita. Arvokkaita koko maailmassa. Paikassa jos kukaan ei muista mitään. Muistot on sairaan kovaa valuuttaa. Toiset ostaa niitä mitä ne haluaa eniten. Toiset pitää ne visusti salassa. No hei, Poppa. Mites sä sitten? Etkö säkään muista mitään? Pitkään mä kokosin mun muistoja. Ne mitkä mä löysin. Mä ikuistin mun viholle, etten koskaan enää unohtais. Romanovin kutsuminen vaatii aina uhrauksen. Toinen muistaa, toinen unohtuu. Vaivutetaan korviukko unholaan, jotta sä voit muistaa. Miltä sellainen Romanov näyttää? Ne on vihreitä, moniulotteisia reliikkejä, joiden sisällä on kantajien muistot ja menneisyys. Ainoastaan niiden avulla sä voit muistaa sen, mitä oot joskus unohtanut. Ja ne on kiivaasti haluttua tavaraa.
Ykkönen, kakkonen, hevosmies, makkonen, kolmonen, nelonen, makkosen hevonen. Vitonen, kutonen, seiska, makkosen velipoika reiska. Mut niin kuin kaikki maailmassa, mikään ei ole ikuista. Ei varsinkaan Romanovit. Etkö sä oon nukkunut ollenkaan? Ne pienenee, mätänee. Niiden moniulotteisuus katoaa ja muistot niiden sisällä vaimenee. Pikkuhiljaa kaikki meistä vaipuu unholaan, eikä sitä voi estää. No mitä järkeä on muistaa, jos kumminkin unohtaa kaiken? Se järki, että me ei jäädä keskeneräisiksi. Muistot tekee meistä kokonaisia. Ja vaan sillä tavalla maailmasta tulee valmis. Efe, tuus tänne. Maistahan tosta.
Mitä helvettiä? Miten sä tuon teet? Tää on pientä verrattuna siihen, mihin me kyetään, kun me muistetaan kaikki. Sitäkö sä haluat? Kyetä kaikkeen. Come on, Efe. Kuka meistä ei haluaisi? No, mulla on uhrilahja. Ja mä oon valmis. Mä haluan muistaa kaiken. Kaikki aikanaan, Efe. Pitää venata pimeät. Ja sitä paitsi. Kyllä tässä rupeaa pikkuhiljaa hiukoon. Käyn kipasia pari fisu järvestä, niin mä keitä sillan kanssa sumpille. Mitä sitten? Antakaa viittaa keittopuolelle ja muut ilmoimaan eteenkin. Kyllä se kohta muistaa. Efedrin, tuu äkkiä pois sieltä! Ei oo syönyt vielä. Ota rennosti. Kärsimätön ukko. Auttakaa! Kiitos. Äijä pelasti mun hengen. Olit onnekas, se on harvinaista näillä main. Hyvä, että sä tulit paikalle. Kuka sä oot? Ei ollut tarvittu tavata aiemmin. Myyräksi kutsuvat. Te taidat olla Poppoukan uusin kisälli. Vai kuinka? Efedrin on nimi. Minä varas jonkin mies. Ukot ovat kaikki samanlaisia. Korpi, vitsaus tai poppa tekevät kaikkensa määränpäiden saavuttamiseen. Ja ruumiita on jo kasapäin. Myyrä! Olipa onni, että tulit paikalle, Myyrä. Ehkä oot kunnossa.
Mikä helvetti se oli? Äiti jääti äänet ja äitini jäisen. Se oli järven akka. Meidän kiskasta syvyksi. Ja sitten on paljon kerrottavaa. Sanotaan, että kaikki syntyy akasta. Munainen henkiolento, joka elää järvessä. Mutta ei sitä kukaan koskaan nähnyt. Minä näin. Miltä se näytti? Kauniilta. Hemmetin kauniilta. Mutta samaan aikaan pelokkaalta, surulliselta ja vihaselta. Se yritti pitää musta kiinni. Se yritti kiskoa mut syvyyksiin. Se tiesi kuka mä olin. Se tiesi. Se halusi mut mukaansa. Se tiesi mun kuolevan. Mutta se oli niin yksin. Mä oon nähnyt sen naisen aiemmin. Tänne tullessa. Luulin sitä näyksi. Niinkö? Mistä tää huivi sai? Se sillä oli päällä. Onneksi tyrätit sarveen poppaa ja onneksi Myyrä sattui paikalle. Ei mennyt uusi poika henkilöhentojen matkassa. Mitä sä muuten teet täällä, Myyrä? Näköjään on skeidaa. Jäbä löyhkää syntiset kaasut. Tuon uutisia Kajakoimasta. Huonoja uutisia. Mitä muutkaan sieltä vois tulla? No, kaikista ulos. Äläkä tärisen niin kuin mikäkin vimputin. Kajakoima. Pieni kestikievari tuolla vaaran toisella puolella. Vai että kesti kievari. Pizzasukon sairas läävä. Pysy sit Myyrä kaukana sit jengistä. Ja vetää syntistä kaasun niin, et öökät kiinni. Ymmärrän päällä. Pitsausukko. Siis se ei ole kryptomtiviä. No parasta aloittaa aivan alusta. Eräänä synkkänä iltana Kajakoimaan saapui muukalainen. Hävisin koko käden. Seuraavan kierroksen maksaa Myyrä. Varo kirvesmies, täällä tiedetään mikä olet miehiäsi. Ja kassias silmällä. Ei mulla mitään hätää ole. Kunhan varoitin.
Kaasun vaikutus potilaan psyykeeseen jopa odotettua negatiivisempi. Nostetaan annos 300 milligrammaa. Tuo saattaa tuottaa potilaan hahmoutumisen. Vitsausukko tuli. Vei krypton mennessä ja veti hirteen. Jotenkin vitsausukon muistot olivat päätyneet krypton omistukseen. Eikä sellainen voi johtaa muun kuin raakaan kuolemaan. Se oli aivan kauheaa. Muistan sen päivän kuin eilisen. Milloin tämä tapahtui? Eilen. Missä vitsausukko on nyt? Tiedät, etten saisi kertoa. En saisi. Saati olla edes tällä puolella vaaraa. Siinä sä silti istut. Kerro minne se rottu, joka meni sen jälkeen, kun oli saanut muistonsa takaisin, tai mä vaivutan sut loputtomaan painajaiseen. Vitsausukko pääsi takaisin kajakoimaan ja kevitä syntistä kaasua. Se ei koskaan ennen koskenutkaan siihen. Nyt se on myrkyttänyt itsensä ihan pilalle ja parantumattomasti. Vapaukko, mitä sä oot tekemään? Lähde menee. Mut älä palaa kajakoimaan. Painu korpimaille. Mutta korpiukko ei päästä. Korpiukko ei oo enää. Mitä helvettiä äsken tapahtui? Vitsausukko on poissa pelistä. Pelistä? Onks tää kaikki jotenkin peliä sulle? Myyrä oli hyvä jätkä. Se pelasti mun hengen. Tajuut sä? Vittu tajuut sä? Miksi sä ajat sen pois? Kaikilla on aikansa, paikkansa ja sen mukainen palkki. Vai palkkio? Niin kuin sille kryptolla. Kai sä tiesit, että se menee suoraan surman suuhun. Niin oli kirjoitettu. Myyrä varoitteli mua. Se varoitteli susta. Se sanoi, että kaikki ukot on ihan samanlaisia. Ja että ootte kaikki ihan Myyrä on epäluotettava vitsausukon kätyri, joka vetää kaasua sisänsä niin, että nousee kohta taivaalle pilviinkaan. Ja sitä paitsi, mä oon ainoa, ketä sun ei tarvii valvoa. Mä oon aina pitänyt susta huolen. Ja tuun pitää jatkoskin. Loppuun asti. Mä tiedän, Poppa. Mutta jotakin on muuttunut. Järvessä. Ja sussa. Se nainen. Se akka. Mä muistan sen jostain. Jostain kaukaa. Muistot on monimutkaisia. Ilman niitä oot niinku pullovedessä. Imet kaiken sisääs välittämättä sit, mitä se vesi on. Sama homma muistojen kanssa. On vaikea sanoa, mitkä on sun muistoja ja mitkä joku toisen. Mut kaikki selvii aikana. Niin. Ai sitten kun me ollaan tapettu kaikki muut ukot. Kauan sitten. Kauan ennen kajakoimaa ja vitsausukkoa. Yksi piippumies tapas hän tulla talveen pakoon kesken erin kesää. Se kulki vaaraa yli tänne. Opetti mua soittaa huuliharppua. Hyvä jätkä. Hyviä aikoja. Ei kaveri näkynyt enää sen jälkeen, kun syntiset ja muistamattomat valtas vaaran toisen puolen ja alkoi vetää sinne piuhoihin. Se opetti mulle yhden lempein stygen. Ootko kuullut? No, mikä ettei. Ota rennompi asento. Selvä.
Effe, mitä helvettiä? Heti kun epäveti kanvesi alkoi viima puree tuska tuivertaa. Lähti vetää järven pitkin sellaista niinku joku riivattu. Jäädytit järvestä mukaan kun menit. Mulla ei pakko pukea sulle päälle kledjuja. Et sä jäädy. Koko ajan! Se olit sinä! Vittu sä oot kirjoittanut tän kaiken! Mikä vittu tää on? Effe, mitä sä oikein puhut? Mitä sä näit sun muistois? Mitäkö mä näin? Mä näen totuuden! Älä tuu yhtään lähemmäs! Mitä sä oot tehnyt mulle? Mitä vittua sä oot tehnyt Ainolle? Aino! Tää on kaikki sun syytä! Efe, sun pitää lopettaa, sun pitää rauhoittua. Tuossa sun touhussa ei mitään järkeä. Tripin jälkeen voi olla vähän sekava olo, sun pitää chillata. Se akkana on tehnyt. Saamarin noita. Vittua sä selität! Mitä sä voit tehdä? Mitä sä voit kirjoittaa ihmisiä pois oikeesta maailmasta? Efe! Efe! Rise and shine, motherfucker! Katso, mä skrivasin itselleni kätevän kulkupeli. Yritit sä piilottaa tän mua? Takaisin kyllä. Ei se kuulu sulle. Ai ei kuulu. Tajut sä, Efe? Tää kynä on piinannut mua jäsyyden. Kaikki mun muistot liittyy tähän kynään. Mä oon kattonut vierestä, kun se on skrivannut menemään meidän elämään ilman, että meillä on mitään valtaa mihinkään. Luun hahmoja tapahtumia. Ihan niin kuin silloin olisi sama mieli. Nyt se kaikki tulee muuttuu. Poppu, kuuntele. Mulla on kaikki jostain muualta. Ei me kuuluta tänne. Ainakin. Se alkoi vaan kirjoittele keskenään. Se alkoi puhumaan. Ei se jutussa ollut mitään järkeä. Se vaan katosi. Se vietiin johonkin. Mä lähdin perään. Sä kirjoitit meidät tänne. Kirjoitin. Perkele, mä koitin vaan saada kaikki toimiin. Mut hahmoja vaan tuli lisää. Mä koitin kaikki saada mahtuu mukaan ja kaikissa vein kaikkea tapahtumatta juonenkäytä tivoutui yhteen, että tarina tulisi tiippi ja se luoltaisi jotain syvempää, mutta ei. Aina tuli uusi umpikuja, mikä piti kiertää, uusi aukko, mikä piti täyttää. Tajut sä, kuinka monta aukkoa mä oon joutunut täyttämään. Sä oot sairas. Sun pitää nimenomaan lopettaa tän miettiminen. Sä ite sekoitat tän tarinan tolla hommalla. Mä näin sut siellä, sä olit siellä huoneessa, sä kirjoitit tätä juttua. Sä pystyt mua auttamaan sua. Sä annoit se kynän mulle. Tää loppuis. Tää lopettaa tää homma. Päästä meidät pois täältä. Pois? Miksi sä haluat pois? Miksi kukaan haluaisi pois? Me voi olla täällä ihan miten me halutaan. Mä voin olla ihan miten mä haluan. Sä voit olla ihan mitä et te voi lähteä pois! Mun pitää vaan saattaa story toimiin. Popouk. Tää homma voi vielä saada toimiin. Tää on ihan hyvä tarina. Ehkä, jos Aino ei olisi tuolla järvessä. En mä voi kirjoittaa sitä pois järvestä. Et sä taju, jos Aino ei ole järves, silloin järve ei ole olemassa. Jos järve ei ole olemassa, keskeneräjä ei ole olemassa. Sitten me kaikki tiputus loputtomaan tyhjyyteen. Tai vielä pahempaa. Limboon. No kirjoita mut järveen ja ota Aino pois sieltä! En mä voi tehdä sitäkään. Jos sä olisit järves, silloin me ei olisi koskaan voinut löytää sua. Ja mitään tästä ei olisi koskaan tapahtunut. Sä pyydät mua muuttaa koko storin tässä vaiheessa. Oot sä hullu? Miksi tää tarina pitää olla näin vitun fucked up? Mä kirjoitan sun muistot pois. Joo. Niin me tehdään. Jotenkin Efe menettää sen muistot ja siitä kaikki palaa ennalleen, illuusio säilyy, maailma ei rikkonut. Efe, tajutko mitä tää meinaa? Me kirjoitetaan seuraava kappale, viimeinen kappale. Efestä Poppokos tuli keskeneräinen jumali. Efe, niin kuin oli tarkoitettu, se ei oo me! Ota hetki Poppo. Efe tarvii sen muistoa. Koska vaan niiden avulla Poppoukko pystyy voittamaan Vitsasukon. Vitsasukko muistaa liikaa, ei sito enää hahmoksi. Ai ei oo hahmoksi. Vitsasukkohan on Kajakoivan kuumottavin jätkä. Se tappoi Kryptonkin. Ota nyt.
Me voidaan voittaa vitsausukko, mutta me tarvitaan siihen ainoa. Ei siis järveakkaa. Liirumlaarum, ei tässä oo mitään järkeä, et sä osaa kirjoittaa kunnon tarinaa. Mä kirjoitan sun muistot pois, sit kaikki palaa ennalleen. Mä kirjoitat meidät vittuun täältä! Mikä vitu F? Mä oon Matti. Vitsausukko. Hoitaja tulee. Arpolle Morjens. Meillä on täällä huoneessa se kaveri, josta aikaisemmin pyydettiin virka-apua. Käyttäytyi vähän rajusti, niin jouduttiin rajoittamaan liikkumista. Anteeksi. Vittu mua kahdetta. Vaan se nyt jo rauhoittunut. Jäänkö vielä kaveriksi vai miten te? No eiköhän me pärjäällä tässä ihan keskenään. Ette saanut siis kaverista mitään nimeä, Kirti? Ei löytynyt henkilöllisyystodistusta. Katsottiin myös koneelta, mutta ei löydetty mitään. Selvitellään sitten laitoksella enemmän tätä. Paljon puhuu kuitenkin hulluja, että väitti tulleeseen jostakin järvestä. Kuivat kamppeet sillä oli joka tapauksessa. Ja samanlaiset vaatteet, mitä te käytätte täällä. Eihän se ole teiltä karannut. No ei ole kyllä täältä hävinnyt ketään, että kaikki ihan turvallisesti näette seinien sisäpuolelta. Ja harhoja on monenlaisia niin kuin meitä ihmisiä. Kiitoksia teille, me jatketaan tästä. Kiitos. Kiitos. Ai niin. Tämä sillä oli mukana. Otettiin pois, ettei vahingoita itteensä. No niin, selvä homma. Kiitoksia. Yes. Moro. Korpi kuittaan. Päivä. Mites täällä jaksellaan? Nää on Risto Kuorteaho, Kajakoiman psykiatrisen sairaalan päivystäjä tässä. Terve. Tulisitko tänne istumaan mun kanssa? Vähän rupateltas. Mistä sä oot nuo vaatteet saanut? Meillä on täällä potilailla ihan samanlaiset. Sä olet jossakin hoidossa. Niin, olit kuulemma sanonut noille poliiseille, että olisit käynyt uimassa. Haluaisitko puhua siitä asiasta? Tuohan tänne rupattelemaan. Se muistaa, mikä sä ikinä ootkaan, mikä ollaankaan. Kuuntele, se muistaa, se tietää, mä tarviin sen kynän. Kuuntele, mä tarviin sen kynän. Hei, kuka muistaa? Hei, nyt sun pitää rauhoittua oikeesti. Hei. Se muistaa, se tietää. Mikä tää merkki on?
Sulla näkyy olevan tämmöiset EKG-elektrodiikit täällä käsissä, niin muistatko mistä sä oot nää saanut? Se oli minä, se jakautui. Se oli minä olin se. Hei, nyt ihan rauhoitu. Osaatko sanoa mikä vuoden aika nyt on menossa? Tiedätkö kuka on Suomessa nyt presidenttinä tällä hetkellä? Olisiko sulla jotakin sukulaisia tai vaimoa esimerkiksi, joka susta on huolehtinut sulla lapsia? Ei. Olisikohan nyt on varmaan parasta semmonen, että jää tähän meille hetki aikaa tähän Sä voit painaa, sä voit, sä et pysty jatkaa, mistä sä oot sen kynä, mistä sä oot sen näköinen pysyä, sä et taju mitä sulla on, sä et taju mitä sulla on, sitä turista takas, sun pitää turista takas, sä et voi jättää turista takas, sä et voi jättää meidät sä hylätä sun pienokais, sun ainokaisi, sun pitää tulla takas, sun pitää tulla jättää, sä voit painaa, sä et voi jättää meitä, sä et voi jättää meitä, kuulet säkin, ymmärrät, voi hyvä, meinaat sä hylätä sun pienokais, sun sähän sä pystyt takas, se kynä kuuluu mulle. Hei, kaveri hei. Mitäs se, osaatko sitä presidenttiä sanoa? Joo, entäs, ja etkä sitä vuoden aikaakaan osas? Eiköhän tuo ole nyt parempi, että tehdään sillä tavalla, että jäät tänne meidän kanssa joksikin aikaa vähän rauhoittelemaan tuota oloa. Meillä on täällä biljardipöytää ja pingispöytää. Naapurihuoneen Arto on ihan kunnon championi siinä pingiksessä, niin saatte pari erää vaikka sen kanssa tossa. Ja hoitajat voi laittaa sulle tohon tosi mukava huoneen. Sinne puhtaat lakanat, niin saat hyvin nukuttua siinä varmasti. Miltä kuulostais? Mä voin jää. Saa se kynä. No joo, kyllä kai sä voit sen ottaa Kysy tosta hoitajilta sitten paperia. Eihän liian tiukalla. Se muistaa minut. Huomenta, Abraham. Joku jota se ei muista. Näyttää nyt siltä, että sillä lääkehoidolla ei ole ihan sitä toivottua vastetta saatu, niin aloitellaan nyt tämä sähköhoitosarja. 8–12 hoitokertaa meillä on tässä yleensä ja vähän riippuu siitä vasteesta, montako kertaa pitää olla sitten. Sitten laitetaan tämmöiset lätkät. Voi tuntua vähän kyllältä. Yleensä 3 hoitokerran jälkeen oinnissa alkaa tulemaan jo jonkinlaista muutosta. Sitten laitetaan nukutusainetta. Lasketaan 10 alaspäin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Miksi sä haluat auttaa sua? No, nostetaan annos 60. Ei muuta kuin iskua vaan. Mä oon lukenut kaikki mitä sä oot kirjoittanut. Sähköä! Tää tarina ei tule koskaan päättyä. Mä oon ainut, joka ymmärtää. Me ollaan samanlaisia. Sinä ja minä. Terve, Abraham. Ilman antagonistia tää tarina ei tule koskaan päättyä. Kas sä sitä haluat? Nyt keskity oikeesti. Mistä sä sait tän? Kaasun vaikutus potilaan psyykeeseen vaan odotettua negatiivisempi. Nostetaan annos 300 mg.
Mikko saattaa tuottaa potilaan hahmoutumisen. Kakkonen, hevosmies Makkonen, kryptoriimittelijä hyppäsi alas hiidenkiveltä. Jokaisessa hyvässä tarinassa pitää olla vähän vastakkainasettelua. Hyvä ja pahan taisto. Kaksin kamppailu. Mistä me ei voi jatkaa enempää, paineet tippuu liikaa. Mitä sitten? Antakaa 500 keittosuolaa ja 6 milligrammaa efedriiniä. Heti nyt. Keskenerin ruttotohtori. Moraalinsa menettänyt myrkyttäjä. Kyllä se kohta muistaa. Ruttotohtori. No niin, jatketaan. Sä menet liian pitkälle. Mä en suostu jatkaa enempää. Pitääkö teille kaikki vääntää rautalangasta? Ette kumpikaan ymmärrä mitään. Väistykää! Ainoa keino! Nyt kirjoitat mut sinne mukaan. Vitsausukko. Ihan Risto. Risto vaan. Mä luulen, että täällä aloittelee seuraava sekopää. Kato. Tää kaikki on nyt ohi. Poppakolla ei ole enää kynää. Ei. Mitä helvettiä tuo tekee täällä? Mitä sä oot mennyt tekemään? Poppaukko antoi mulle mun unen 100 tripillä. En mä tiedä, se oli kaikki todella sun musta. Idiootti! Kuvitteletko oikeesti, että se luopuisi keskeneeristä ihan noin vaan? Sä oot oikein pilannut kaiken, mitä mä oon suunnitellut. Mitä? Ei, mä lopetan tän nyt saman tien. Kuule, me tehdään näin. Eka me pelastetaan Aino, sit me kirjoitetaan kaikki meidät vittuun täältä tän kynän avulla. Luuletko näin, että tää toimii sillä tavalla? Täältä vaan kirjoitetaan porukkaa ulos. Kaikille pitää olla syy ja seuraus.
Täältä on vaan yksi reitti ulos. Ja toi kynä pitää tuhota nyt saman tien. Tää kynä ei todellakaan tuhota ennen kuin Aino on pelastettu. Kuka? Aino. Mun tyttöystävä. Se joutui tänne ja poppoukko laittoi, tai siis kirjoitti sen järveen ja mä tulin perään. Hei, kuuntele. Tää kaikki on jotakin. Tää kaikki on valetta. Siis kaikki mitä sä oot täällä kokenut, tää kaikki on jotakin valetta. Ja kaikki suunniteltua, se on koko ajan halunnut Mitä sä selität? Mitä sä selität? Mä oon nähnyt Ainon täällä. Ja ainoastaan senkin takia mä oon täällä. Hei jumalauta, nyt annat mulle sen kynän ennen kuin se hullu tulee tänne. Ja sitten sä lähet kotiin. Vittu sä teet. Kuuntele! Ota huoneesta järjestyä! Kuuntele! Huoneesta järjestyä! Sä voit tehdä! Anna anteeksi!